Okei, joo. Teema, Adnan. Joo. Mikä teema tänään on? Tänään on Terfus ja Hufin vointi. Vointi, kyllä. Hufin vointi. Joo, lue tämä. Read this, please. Lue. Miltä sinusta tuntuu? Okei. Ymmärrätkö? Do you understand? Joo, in translation in English. Kyllä, joo. Miltä sinusta tuntuu? Miltä sinusta tuntuu? Okei, hyvä. Tämä kuva, this picture, Joo. tämä kuva, joo. Miltä hänestä hän, she, miltä hänestä tuntuu? Hummelin. Hummelin. Iloinen. Iloinen esimerkiksi, for example, yes, iloinen, kyllä. Iloinen. Okei. Tai humoilen. Joo, hän, Smiling. joo, hän, she smiles. Hän Joo. hymyilee. Okei. Humoilen. Joo. Happy. Onnellinen. Onnellinen. Kyllä. Onnellinen. Joo. Satisfied. Tyytyväinen. Hyvä. Lintietä. Kiitos. Tyytyväinen. Joo. Lin, oletko tyytyväinen nyt? Are you? Joo, olen tyytyväinen nyt. Miksi? Koska mä voin oppia sinulle kursi. Ehkä. Sinun kurssi. Maybe you can. I'm not sure. Your level, sun kielitaitotaso on hyvä. Joo, okei. Tyytyväinen. Adnan, oletko onnellinen nyt? Joo, totta kai. Miksi? Opettaja in Finnish kieli. Kiitos, Joo. Sä opiskelet. Hufin opettaja. Hyvä opettaja. A good teacher. Kiitos. Joo. Joo. Ja sinä opiskelet, you study. Sinä opiskelet suomen kieltä. Joo, olet Joo. onnellinen, kyllä. Joo. Iloinen. Nen, iloinen, onnellinen, tyytyväinen. Okei, okay. Hän hymyilee. Joo. Hyvä. Pieni hetki. Andrei, sulla on mikki auki. Asake. Oletko onnellinen, tyytyväinen, iloinen? Olen iloinen nyt, koska minä nukuin paljon tänään. Okei. Joo. Sä oot nukkunut paljon, koska sunnuntai, Sandi. Joo. Okei, iloinen. Entä suomen kieli? Onko Suomen hyvä? kieli? On, ja, Joo. se, ja, se on hauskaa opiskella suomea. Okei, on hauska. Joo, kyllä. Hyvä. Eli miltä sinusta tuntuu? Ja tämä, and this picture, okei. Mä olen iloinen. You answer. Sinä vastaat. Mä olen iloinen. Mä olen onnellinen. Mä olen tyytyväinen. Hyvä. Okei. No entä tämä? Miltä hänestä tuntuu nyt? Miltä hänestä tuntuu? Ei ole iloinen. Surullinen. Surullinen, kyllä. Surullinen, joo. Surullinen, sad. Onko kuka? Hetkinen. Mä katson nopeasti. Nusrat, oletko surullinen nyt? Ei.
Okei. Okay. Miltä sinusta tuntuu? Iloinen. Iloinen. Okei. Okay. Miksi? Why? Miksi? Miksi olet iloinen? Kyllä iloinen. Just without reason. Yes? Ei, ei ole syytä. Iloinen, kyllä. Joo. Milloin sä olet surullinen? When you are sad. Milloin? Milloin tämä, Nusrat? Sinä. Joo. Milloin olet surullinen? Voin kirjoittaa. Milloin olet surullinen? Jos mulla on paha olo. Okei. Okay. Joo, jos mulla on paha tai huono olo. Huono olo, joo. Joo. Esimerkiksi flunssa. Joo. Flunssa, joo. Ja olet surullinen, koska huono olo. Joo, hyvä. Nusrat, entä tämä? Miltä hänestä tuntuu? Ei ole iloinen, ei. Vihainen. Kyllä, kyllä. Joo, juuri näin. Just right. Vihainen. Vihainen. Joo, tämä. Angry. Milloin sä olet vihainen, Nusrat? Milloin olet vihainen? When are you angry? Ei ole rahaa ehkä, en tiedä. Oletko vihainen? Ei. Joo. Joo. Ei ole työtä. Ei. Joo. Okei, okay. No work, no money. Joo. Puhu, Nusrat. Jos mulla ei ole työ. Okei. Okay. Jos mulla ei ole työtä. If I don't have work, esimerkiksi jo vihainen, angry, tämä, vihainen, kyllä, surullinen. Kiitos, Nusrat, kiitos. Joo, kiitos. Hyvä, kiitos sulle. No entä tämä? Minua ja tämä. Kantina, tervetuloa. Lin. Terve. Tämä, terve. Joo. This picture, tämä kuva. Miltä hänestä tuntuu? How does she feel? Nase? Kuka tietää? Who knows? Joo, joo, kyllä. Adnan, minua itkettää. Minua itkettää. Itkettää. Joo. Tai häntä. Joo. She. Häntä itkettää. Oh, joo. Kyllä. Minua itkettää. Itkettää. Tai häntä. If you speak about her, häntä itkettää. Joo. Adnan, milloin? Joo. When? Milloin sua itkettää? Mulla on itkettää. Ei mulla. Ei no. Mulla. Mulla joo. Ei. Minua? Oh, jaa. Minua, ja. Joo. Joo. Minua itkettää, kun surullinen. Okei. Okay. Minua itkettää, kun olen surullinen. Joo.
Joo. I cry or I want to cry when I'm sad. Joo. Milloin olet surullinen, Adnan? Milloin sinä olet surullinen? When you are sad. Joo, minua surullinen. Joo. Kun en ole tuottosta. Job. Work. Work joo. Okei, okay. kun mulla ei. Mulle ei ole. Työtä, joo. Joo, when I don't have work, okei. Okay. Nyt, onko sulla työtä? Do you have work now? Ei. Ei, okei. Okay. Eli olet surullinen. You little bit must be sad. Vähän, joo, vähän, okei, okay. Hyvä. Kyllä, kiitos Adnan. Joo, minua itkettää, kun minä olen surullinen. Hyvä. Joo. Entä tämä? Minua ja tämä? This picture. Joo. Sinä. Hän. Joo. Häntä. Häntä. Häntä ole surullinen. I think no. Sad. Mm-mm. Suututtaa. Something makes him angry. Yes? Joo, vihainen. Vihainen, kyllä. Häntä. Häntä vihainen. Suututtaa. Joo, suututtaa. Also, you can say hän on vihainen. It's okay. Joo, hän on vihainen. Joo, hän on vihainen. Joo. Different ways to say, Adnan. Joo, okay. Joo, okay. Joo. But same feeling, sama fiilis. Joo. Kato, hän on vihainen, häntä suututtaa. Hän on vihainen. Joo. Okei. Okay. Ja tämä? Häntä? Häntä iloinen. Joo. Hän naurattaa. On... Naurattaa, joo. Joo. Something makes her laugh. Joo. Häntä naurattaa. Naurattaa, joo. Hän on iloinen. Hän on iloinen. Again, different ways to say, yes? Okay. Joo, hän on iloinen. This one is the simplest one, Adnan. Joo. Hän on iloinen, joo. Hän on iloinen. This one little bit like more difficult. Häntä naurattaa. Häntä naurattaa, joo. Naurattaa, joo. Okei. Okay. Hyvä. Odota. Wait, please. Hetkinen. Joo. Ja nyt tämä. Nyt. Mä olen nyt. Mm-hmm. What's nyt? Tämä. Joo. I'm tired. Joo. Mä olen väsynyt. Kiitos, kyllä. Mä olen väsynyt. Joo. Milloin? Milloin sä olet väsynyt? Mä olen väsynyt, kun työskentelen paljon. Joo. Mm. Kyllä, työskentelen. A good word, but not the best. Mä olen väsynyt, koska olen paljon. Olen töissä paljon. Mm. Joo. Better to say, koska olen töissä paljon. Olla töissä, työskennellä. Työskennellä, it's more official way to say. Uh-huh. Joo. Okay. Joo. In everyday life, Asake, olen töissä.
Uh-huh. Joo, olen töissä paljon. Kyllä. Oletko töissä? Aju? Joo. Olen töissä joka päivä. Joo. Oletko väsynyt joka päivä? Ei joka päivä, mutta... Joskus. Joskus. Sometimes. Joskus. Like this way. Mm. Kyllä, kyllä. Joo. I am, kyllä, joskus. Olen tosi, tosi väsynyt. Joo. Esimerkiksi perjantaina. On Friday. Perjantaina. Okei. Okay. Mutta jos minä sanoin, koska työskentelen paljon... Joo, it's right. It is right. On uh-huh. oikein. Joo, joo. But it sounds like more like... More official, it sounds. Okei. Okay. Joo, työskentelen paljon. In everyday's life, they say olla töissä. Okei. Okay. Joo, I work. Uh-huh. Mä olen töissä. Uh-huh. Joo. Okei. Okay. Okay. Tämä lasku. lasku. And I'm worried. Oh. Mitä? Kansella? Joo. Huolestunut. Hyvä. Mä olen huolestunut. Joo. Miksi? Koska hänellä on tosi suuri lasku. Joo, koska lasku, sähkö, electric bill. Sähkölasku on kallis. Kallis. Joo, on kallis. Kyllä. Oho, no. Laitan tänne. I will write here. Joo, on kallis. Expensive. On kallis. Joo. For example, mä maksan 400. Joo, 400 kuukaudessa. 500 kuukaudessa. 400, 500 a month. Much? No? Onko paljon? Joo, se on tosi paljon. On, joo, on tosi ja. Paljon, kyllä. On kallis sähkölasku. Ja kallis. Mä olen joka kuukausi, every month I'm worried. Joka kuukausi mä olen huolestunut. Joo, huolestunut, hyvä. Okei, okay. No entä tämä? Tämä. Se on tosi iloinen. Miksi? Koska hänen sydän. To love. Yeah. Suomeksi. Rakastaa. Joo. Hän on rakastunut. Rakastunut. Joo. Hän on rakastunut. Hän on rakastunut. Joo. Kyllä. Tai hän on ihastunut. Ihastunut. Ymmärrättekö Adnan, Asaki, Lind? Rakastunut, ihastunut. Joo, ymmärrän. Just look at this man and you understand what it means. Joo. Hän on rakastunut, hän on ihastunut. Mm-hmm. Joo. Onko Asake? Mm-hmm. Asake, oletko ihastunut nyt? Ihastunut. Minä en ole ihastunut. Miksi? Minä olen ihastunut kissaan. Okay. Minä otan kissaan kolme kuukautta jälkeen. No niin. Kolme kuukautta. Kolme kuukautta sitten. Ago. After. In. Ah,
Okei. Okay. Onko se järkeen? 3 kuukauden päästä. 3 kuukauden päästä. After 3 months. Minä saan kissan. Okei. Olen rakastanut yhden kissan. Joo. Mä saan kissan 3 after 3 months. Joo, 3 kuukauden päästä. Joo. Mä olen ihastunut. What is it? To fall in love? Fall in love. Yes, in English. I mean in English. Mä olen ihastunut kissaan. Joo. Okei. Okay. Hyvä. No entä mies, Asaki? Mies, ei mies. Aha. Olen uko. Sinkko. Sinkko. Sinkko, yksi. Sinkko, single. Uh-huh. Joo, sinkko. Kyllä. Mulla ei ole miestä. I don't have a man. Ei ole miestä, olen sinkko. Joo, okei. Okay. Nyt. Mutta 3 kuukauden päästä, but after 3 months, can be kissa and also a man. Who knows? Kuka tietää? Joo, ja sitten then sinä olet ihastunut. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Kiitos, hyvä. Kiitos. Adnan, joo. Oletko ihastunut, rakastunut? Ei ole, koska olen sikku. Okei. Okay. Sulla ei ole naista. Naista, nainen. Joo. Joo. Mulla ei ole naista. Ei ole naista. Olen sikku. Mulla ei ole naista. Olen sinkko. Okei. Okay. Joo. Eli tämä nainen ei ole naista. Joo. Joo. Okei. Okay. Oletko huolestunut? Are you worried about it? Oletko huolestunut? Joo. Joo. Tai ei. En. Meaning? To be worried. Worry. You know? Ei ole. En ole huolestunut. Okei. Okay. Joo. Miten sanotaan, mä olen huolestunut soten. Okei. Okay. Joo. Sote. Olet huolestunut. Huolestunut sodasta. Niinkä? Sodasta, okei. Okei, kyllä, Ukraina. Mm-hmm. You mean Ukraina, joo, kyllä. Joo, Venäjä ja Ukraina, mm-hmm. joo. Olet huolestunut, kyllä. Mm-hmm. Ymmärrän, joo, niin minäkin. I do. Sote tyre sodesta kopeti. Sodesta. Joo, BD, kyllä, mm-hmm. kopeteasaki, joo. You are not beginner one. en tiedä. Opiskelen yksin. Asun Norjassa. Okei. Okay. Opiskelen yksin Norjassa. Yksin itsenäisesti. Yksin itsenäisesti. Joo, yksin ei. Itsenäisesti. Okay. Opiskelen itsenäisesti. Itsenäisesti. Okay. Joo. Okay. Ei opettaja. Ei. No teacher. Minä kautan aitoki. Okei. Okay. Itsenäisesti. Itsenäisesti, joo. Mikä on eroja itsenäisesti ja yksin? No, yksin. Alone, boss is alone. Does it's the way to say, like, jos opiskella, if study, then you say itsenäisesti. Okay. Yksin, maybe you live alone, then you say asun yksin. Okei. Okay. Joo. Opiskelen itsenäisesti. Joo. Okei. Okay. Opiskelen itse. Eli itsenäisesti. Ei ole opettaja. Ei kurssi. Ei ole kurssia. Norjassa. Do you have? Onko sulla? No, ei. Norjassa ei ole suomen kielen kurssi. Okei. Okay. Ei ole suomen kieli. Joo, suomen kielen kursseja. Hmm. Joo. So yksin, not very good. Itsenäisesti. Okei. Joo, itsenäisesti.
Hyvä. Kiitos. Ja nyt. Let's check. Tsekataan. Mitä sä muistat nyt? Kolme sana. 1, 2, 3, 4. Four ways how you can say at least. 4 sanaa. Mä oon iloinen. Okei. Okay. Adnan, joo. Mä olen iloinen. Mä Hyvä. Olen iloinen. Mä olen onnellinen. Hyvä. Onnellinen. Yes. Mä olen mä olen humule. Ah, smile. Okei. Okay. Joo. Mä hymyilen. Mä humulin, joo. Joo, I smile. Okei. Okay. Tuutuvainen. Hyvä. Joo. Mä olen tuutuvainen. Kyllä. Hyvä. Ja sitten minua, mua. Naura. Naurattaa. Naurattaa. You can say. Sä voit sanoa, joo. Mua naurattaa. Mua naurattaa. Okei, nyt kaikki. Hyvä. Hyvä, Adnan. Kiitos sulle. Joo. Tämä. We have only one, yes? Joo, only one. Tai kaksi. Maybe two can be. Joo, tämä kuva. Mä olen väsynyt. Joo. Mä olen väsynyt. Ja huoli. Ja tämä huoli. Ja mua huolettaa. Ei. Huoli. Kato, mua väsy. Jaa, väsyttää. Väsyttää, jaa, joo, väsyttää. Mua väsyttää, you can say, kyllä. Mua väsyttää, I'm tired. Joo, väsyttää. Hyvä. Okei. Okay. Tämä. Lasku. Joo, lasku. Ja miltä hänestä tuntuu? How does he feel? Miltä hänestä tuntuu? Joo. Huolestunut, kyllä. Kuka? Hän on huolestunut. Hän on, joo. Hän on huolestunut. Joo, tai mä olen huolestunut. Hän on huolestunut, kyllä. Hän on huolestunut. Joo. Or if you speak about yourself, kun sinä puhut itsestäsi, mä olen huolestunut, kyllä. Okei. Okay. Joo. Depressio. Masentunut also can be, voi olla masentunut. You know, depressio, stressi. Joo, masentunut. Koska on paljon laskuja, a lot of bills. Odota hetkinen. Pieni hetki, virhe, little mistake, sorry. Joo. Mä olen masentunut. Masentunut. Depressio. Masentunut. No. Joo. Masentunut. Koska on paljon laskuja. A lot of bills. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Sitten tämä kuva. Ehkä Ling? Joo, puhu. Miltä hänestä tuntuu? Joo. Hän olet vihainen. Joo.
Hän on vihainen, kyllä. Hän on vihainen, jää. Häntä ärsyttää, joo. Ärsyttää, joo. Tai suututtaa, kyllä. Suututtaa. Häntä suututtaa, joo. Häntä suututtaa. If somebody wants to know how that is in English, so suututtaa. Yes, the teacher doesn't know. Actually, wait. Odota. Häntä ärsyttää. Aha, suututtaa. Something makes him angry. Eli yes. Ja ärsyttää. He's annoyed. Annoyed. Something. Yes, it is right. Kyllä. Sorry. Ja, hyvä. Ja sitten tämä. Asake. Hän on rakastanut hänestä. Joo, hän on rakastunut. Rakastunut. Keneen. Joo, keneen. Hänen. Joo, hänen. Rakastunut, kyllä. Hänen, okei. Okay. Joo. Ja toinen, second word, toinen sana. Ihastunut. Joo, kyllä. Hän on ihastunut keneen. Again, same. Hänen. Joo. Hän on ihastunut hänen. Kyllä. Esimerkiksi Mari, nimi. Marin. Joo. Hän on ihastunut Marin. Joo. Jos Asaki. Mä oon ihastunut Asakin. Kenen? Kyllä. Okei. Okay. Rakastunut, ihastunut. Hyvä. Ja tämä? Asaki? Minua itkettää. Minua itkettää. Hyvä. Mua itkettää. Joo. Tai olen? Surullinen. Joo, kyllä. Olen surullinen. I'm sad. Mua itkettää, olen surullinen. Kyllä. Hyvä. Nyt vähän harjoitella. Let's practice little. Vähän harjoitellaan. No niin. Ketkä kaikki täällä on, hetkinen. Marta. Tervetuloa. Marta? Okei, okay, ehkä ei. Nase? Ei. Link? Joo. No niin. Miltä susta tuntuu, kun saat lahjan? Olen onnellinen, kun mä saan lahjan. Joo. Mä olen onnellinen, kun saan lahjan. Joo. Milloin viimeksi? When last time. Milloin viimeksi sä sait lahjan? Viimeksi? Joo. Kun mä sain lahja. Ei, mä sain syntymäpäivä lahjan. Okei, okay. Mitä sait? What you got? Se on nainen tarvikkeita. Okei, okay. Naisten. Nainen tuotteiden. Kosmetiikka. Ei. Joo, kosmetiikka. Kosmetiikka. Joo, meikkiä. Okei. Okay. Meikkiä. Kosmetiikka tai meikkiä. Lin? Joo. Spoken language. We say meikkiä. Make it. Yeah. Make it. To make up, you know, maybe in English. Yes?
make it. Make tai kosmetiikka. Joo, it's more official way to say kosmetiikka. Okei, okay. Hyvä. Kiitos. Kantsina. Joo. Joo. Miltä susta tuntuu, kun haluat mennä nukkumaan? Haluat mennä nukkumaan? Joo. Miltä sinusta tuntuu? Mä menen nukkumaan, tuntuu kymmenen. Ei, fiilis. Oletko väsynyt? Miltä sinusta tuntuu? Mikä fiilis, kun haluat mennä nukkumaan? Puhutko englantia? Ei. En puhun venäjä. Okay. Venäjä. Joo. Что вы чувствуете, когда хотите спать? Sorry, venäjä. Joo. Väsynyt? Kyllä. Mä olen väsynyt, kun... Joo. Kun on paljon töitä? Joo, kun haluan mennä nukkumaan. Kun haluan mennä nukkumaan. Joo, kun haluan mennä nukkumaan. Olen väsynyt. Joo, teen paljon töitä. Kyllä, hyvä. Teen paljon töitä tai työtä. Hyvä, kiitos paljon. Kyllä. Okei, kiitos Adnan. Joo. Miltä susta tuntuu, kun joku valehtelee sinulle? Valehtelee. Joo. Valehtelee. Ei puhu totta. He doesn't speak true. You know? Joo. Joo. Joo, joo. Mä olen vihainen. Hyvä. Vihainen. Joo. Kun joku vähälette minua. Valehtele. Kun joku valehtelee minulla. Joo, mulle, kyllä. Mulle. Joo, mä olen vihainen, kun joku valehtelee mulle. Joo, minua suututtaa. Yes, suututtaa. Makes me angry. Mua suututtaa, kyllä. Okei, hyvä, kiitos. Entä Asaki? Miltä susta tuntui, kun näet ystävän? Kun minä näen ystävän, olen iloinen ja minä haluan juoda kahvia kanssa. Okei, joo. Mä olen iloinen, kun minä näen ystävän. Joo, näen mun ystävän. Ja minä haluan juoda kahvia kanssa. Joo, haluan juoda kahvia hänen kanssa. Hänen kanssa. Joo, with him, hänen kanssa, kyllä. Tai mennä kahville. Mennä kahville, joo, esimerkiksi, kyllä. Hyvä, kiitos. Very good sentence. Tosi hyvä lause. Joo. Kiitoksia sulle. Hetkinen. Täällä Marta. Would you like to speak? Haluatko puhua? Marta? Ei. Nase? Ei. Okei. Okay. Lin. Joo. Miltä susta tuntuu, kun sinulla on kaikki hyvin? Olen tyytyväinen, kun kaikki on hyvin. Joo, joo. Sä luet mun ajatuksia.
you read my thoughts. Kyllä. Yes, yes. I wanted to hear this. Yes. Mä olen tyytyväinen. Tyytyväinen. Kun? Kun kaikki on hyvin. Joo. Kun mulla, tai kun kaikki on hyvin. Joo. Kun mulla kaikki on hyvin. Kun mulla kaikki on Joo. hyvin. Kyllä. Tyytyväinen. Hyvä sana. Yes, it's a good word. Kyllä. Link, miltä Joo. susta tuntui, kun joku kertoo hauskan tarinan? Joku kertoo mulle hauska tarina. Ja? Mä tuntuu, että minä olen tärkeintä hänen kanssa. Niin, ehkä naurattaa? Joo. Minä naurattaa. Joo, mua naurattaa. Joo, mua naurattaa. Kun joku kertoo mulle hauskan tarinan. Or joke, vitsin. Joo, hauskan tarinan. Kyllä. Mua naurattaa. Joo. Your first sentence, actually I didn't understand. Luulen, että hauska tarkoittaa nice tarina. Okay. Nice story, not a joke or fun. So it's like a joke, vitsi. Joo, hauska tarina. Joo, vitsi, kyllä. Joo. Ja sua naurattaa kyllä. Okei. Okay. Kiitos, Lin. Kiitos. Kiitos. Ja Adnan. Miltä susta tuntuu, kun joku on kuollut? Mä oon surullinen, kun joku on kuollut. Kyllä. Mä olen surullinen. Mä olen surullinen, kun joku kun joku on kuollut. Kyllä. Kuollut. Muistatko, do you remember about when what from our eyes coming? Joo. Mua itke. Itkettää. Joo. Mä olen surullinen ja itkettää. Joo. Hyvä. Mä olen surullinen ja mua itkettää. Ja itkettää, kun joku on kuollut. Kuollut. Joo. Okay. Hyvä. Mua itkettää. Joo, Adnan, let's take one more. Otetaan vielä yksi, koska tämä on tosi surullista. This is very sad to stop, to finish. Adnan, tämä. Miltä susta tuntuu, kun saat lahjan? Mä olen onnellinen. Onnellinen ja iloinen. Iloinen. Milloin viimeksi? When last time? Milloin viimeksi sä sait lahjan, Adna? Viimeksi mä sain lahjan? Joo, gift, present. Viimeksi mä sain lahjan. Joo, milloin? When? You don't even remember, Adnan. Joo. Nyt mua itkettää. Now I want to cry. Okay. When you don't know what to answer, for example, test. So, okay, just imagine something. Say something. Okay. Joo? Joo. Well, when I graduate in high school. Ice, what school, sorry, mikä koulu? When I
when I was graduated high school. High school, aha. Mä sain lahjan, kun valmistuin, graduated, valmistuin yliopistosta. Yes, it was university or high school, korkea. High school, joo. Korkea. Ammattikorkeakoulu, joo. Ammatti, job high school, yes? Joo. Joo. Ammattikorkeakoulusta, joo. Graduated from this high school. Okei. Okay. Tämä on surullista. A little bit sad again, because koska se oli kuinka monta vuotta sitten, Adnan? How many years ago? Kaksi vuotta. Kaksi vuotta sitten. Joo, and that was your last present, really? Joo. Okei, okay. Joo. Harmi, itse piti. Joo, mutta kyllä sinä saat. I believe you will get still all your presents. Kyllä, okei. Okay. Viimeksi mä sain lahjan, kun valmistuin ammattikorkeakoulusta. Kyllä, kiitos. No ehkä tämä on pieni lahja sinulle, Adnan. Maybe these classes can be like little present for you, I don't know. Maybe. Ehkä. Kiitos. Kiitos. No niin. Kiitos. Joo, kiitos. Siinä kaikki. Joo, that's it. Siinä kaikki. Ja nähdään sitten ensi viikolla. Ensi sunnuntaina. Okay, kiitos. Kiitos paljon. Nähdään pian. Kiitos. Nähdään pian. Joo, kiitos. Kiitos. Asaki, kiitos. Lin, kiitos. Joo, Hansena, Andrei ja kaikki. Joo. Moikka. Amen. Moi. Moi moi. Näkemiin.